No niin, ja tervetuloa tänne Jurvan keskustaan ja takatalavehen. Niin kuin kaikki on jo varmahan tietoisia, niin takatalavi yllätti ja aika kovaa tuuloakin, mutta ei nyt aivan justihin suoraan tähän passaa. Perunan myyjä on Sohjoa uhmaten tullut Laihialta ja sanoi, että oli kamalas kunnos tie. Mutta meidän tie tuosta Sarvioilta, no oli siinä Sohjoa, mutta yli puolet oli vaan niin kuin märkää. Mutta tänne tultiin kumminkin, kun ei tuosta ole vajaa kilometri tuosta vaunun parkkipaikasta tähän, niin tähän tultiin ja toivotaan tietysti nälkäistä väkiä. Eilen jäi tosiaan se kurikka välihin, niin koitetaan nyt paikata pikkuusen. Ja ruoathan meillä on tosi hyvät. Se on se kanakashevi ja sitten possua ananaksella, joka on todella hyvä. Että tervetuloa räntäpäivän ruokaostoksille. Ja kaikkia hyvää joka puolelle.